tässä pikkupitäjässä. Nyt mä haluun eroon tästä ikävästä vai vihkaa. Kilometrit tekee tästä vaikeempaa. Mä mietin vaan, et kumpaa voisin olla taas. Sua syyllis pitävässä. Mut nyt mä haluun eroon tästä ikävästä. Kyllä sä tiedät, et oot mulle kaikki. Ja tää on vaan mun sisäinen faitti. On koukussa vauhtia, haluun vaan nauttia. Tavallaan muuta en tarvi. Taas uudesta paikasta herää. Kerää mun kamat, en vilkaise perää. En tunne täältä ketään, ei tunne mua nekään. Me eletään kerran, siksi muistoja kerää. Taas vaihtuu siiti sydämelle uusi kivi. Vaikket usko mitä sanoin sulle, lupaukseeni pidin. Välillä tuntuu, ettei mikään oo tarpeeks. Haluu vapaaksi ja rikkoo nää kahleet. Ympärillä syyttävät katseet. Ajan läpi Suomen maan. Ympärillä loputonta peltoa vaan. Laulu radiossa susta muistuttaa. Tässä pikkupitäjässä. Nyt mä haluun eroon tästä ikävästä vai vihkaa. Kilometrit tekee tästä vaikeempaa. Mä mietin vaan, et kumpaa voisin olla taas. Sua syyllis pitävässä. Mut nyt mä haluun eroon tästä ikävästä. Sun surusilmät jää kattomaan ikkunaa. Enkä voi välttyä itkulta. Kyynelet valuu kun painan kaasuu. Aamusta aamuun mua sattuu. Niin helvetisti ja taas mietin miksi oon valinnut tää elämä. Olla pois sun luota. Älä kanna musta huolta. Ajan läpi Suomen maan. Ympärillä loputonta peltoa vaan. Laulu radiossa susta muistuttaa. Tässä pikkupitäjässä. Nyt mä haluun eroon tästä ikävästä vai vihkaa. Kilometrit tekee tästä vaikeempaa. Mä mietin vaan, et kumpaa voisin olla taas. Sua syyllis pitävässä. Mut nyt mä haluun eroon tästä ikävästä, ei. Beady bam boom, tää on sitä elämää. Kun fast lanea pitkin me edetään. Yhdet vedetään, sitten vielä toiset. Ja kohta nää tsembalot on jo suuremmoiset. Matka jatkuu ja liekki nousu johtees. Jooseppi kuuluttaa, ollaan pian kohtees. Keskel kallio, pieni pala Saksaa. Vaasa katu 13, tänään homma tatsaa. Me tehdään historiaa. Ja ne sivut kirjoitetaan uudestaan. Tää on suuremmoista legendaa. Brönätään, aamun asti jatkuu reivit nää, kun me brönätään. Brönätään, höyläys ei lopu yölläkään, kun me brönätään. Heti aamulla lisää puita uuniin. Sun elämä on peffa, mun elämä on movie. Jospa täs vielä pääsis mieli puuhiin. Kun tänään meidän välissä ei oo kehon kieli muuri. Saat mut syttymään liekkeihin baby. Voitko sä olla mun sammutuspeite? Aamu yöstä kun champagne virtaa. Ne huutaa fucking brön pois kuorossa kilpaa. Me tehdään historiaa ja ne sivut kirjoitetaan uudestaan. Tää on suuremmoista legendaa. Brönätään, aamun asti jatkuu reivit nää, kun me brönätään. Brönätään, höyläys ei lopu yölläkään, kun me brönätään. Matot puhistuu tamppaamalla. Sammuta tulipalot champagnella. Ihan seriffinä lännestä itään. Kyllä sä tiedät, ei voi meille mitään. Brönätään, aamun asti jatkuu reivit nää, kun me brönätään. Brönätään, höyläys ei lopu yölläkään, kun me brönätään.
Vau, näin on polkaistu käyntiin historiallinen ilta. Arvoisat juhlavieraat, tervetuloa historian ensimmäiseen Miss International Finland finaaligaalaan. Mä oon Tytti Juna ja mulla on suuri kunnia juontaa tämä upea ilta. Ilta, johon huipentuu 10 upean finalistin kuukausien mittainen kova työ, omistautuminen ja intohimo. Iltaa, jonka päätteeksi kruunataan Miss International Finland, joka suuntaa edustamaan kotimaatamme ylpeydellä marraskuussa Japanissa järjestettävään yhteen maailman suurimmista kansainvälisistä kauneuskilpailuista Miss Internationaliin. Eikä tässä vielä kaikki, nimittäin illan päätteeksi valitaan yllätyksellisesti myös edustaja kansainväliseen Miss Cosmo International-kilpailuun. Aikamoista! Heti alkuun koko Miss International Finland organisaatio haluaa kiittää kaikkia, jotka ovat osoittaneet tukensa kilpailumatkan aikana. Kiitos tiimi, yhteistyökumppanit, lähipiiri ja tietenkin upeat finalistit. Kiitos tuomaristo, jonka edustajista suurin osa nähtiin myös toukokuisessa Miss International Finland castingissa. Tuomaristosta löytyy vuoden 2024 Miss International edustaja Tiia Aalto, kilpailun pääyhteistyökumppani Nordic Shapein omistaja- ja toimitusjohtaja Samuel Rossi, Miss International Europe 2022 Anna Merimaa, julkiskampaaja ja somevaikuttaja Piatu Puhakka, kilpailun mentorina toiminut vuoden 2012 Miss Universe Finland Sara Safak, somevaikuttaja Vili Viljakainen ja yhteistyökumppani Nordic Beauty Bankin toimitusjohtaja Olivia Vidal. Illan aikana saamme nauttia useista eri kierroksista täynnä eleganssia ja energiaa. Miss International Finland finalistien luukeista on vastannut Glam-tiimi Linnea Vesala, Ida Merikallio ja Milana Rastas. Avauskierroksen cocktail-asuista vastasivat nuoret kotimaiset suunnittelijat Ringa Määttä ja Aura Ritola. Emma Maisonin missiona on tuoda kotimainen muotisuunnittelu entistä näkyvämmäksi, arvostetummaksi ja saavutettavammaksi. Seuraavaksi meillä onkin luvassa kierros, josta ei puutu säihkettä ja säpinää. Kun finalistit nähdään kotimaisen WeSwim-brändin uimapuvuissa. Helsingissä perustetun WeSwimin uima-asut ovat ajattomia ja klassisen kauniita. Ei muuta kuin hetken kuluttua, olkaa hyvä, upeat finalistit, pääsette valloittamaan taas säihkeellänne lavan. You know you feel me wrong. Just one more cup of coffee before I go. I'm better something got to show. I'll leave you all the memories and go. I'ma go. 2 hours conversation, and I know this isn't going nowhere. We both know that every time we try something new. We got back to the habits that we knew. Another hour, another question.
And you know, you already have the answer. We both know that every time we try something new. We got back to the old habits that we knew. You know you did me wrong. Just one more cup of coffee before I go. I know I better stop and grab the shore. I'll leave you all the memories and go. I'm alone. You know you did me wrong. Just one more cup of coffee before I go. I know I better stop and grab the shore. I'll leave you all the memories and go. I'm alone. Now don't even try to put it on me. Find a better explanation for what you did. Maybe we both to blame for what's going on. But now you're moving out and I'm moving on. Another hour, another question. We know nobody have the answer. We all know that every time we try something new. We got back to the old habits. You know you did me wrong. Just one more cup of coffee before I go. I know I better stop and grab the shore. I'll leave you all the memories and go. I'ma go. You know you did me wrong. Just one more cup of coffee before I go. I know I better stop and grab the shore. I'll leave you all the memories and go. I'ma go. Now wake up, no more you and I. Between all the dots on my mind. No fake up, just make up your life now made mine. Wow. Annetaan hei isot aplodit vielä. Toukokuussa käynnistynyt Miss International Finland-kiertue on ollut hyvin tapahtumarikas. Finalistit ovat päässeet kokemaan monipuolisesti erilaisia kuvauksia ja koulutuksia yhdessä yhteistyökumppanien kanssa. Koulutuksia on järjestetty esiintymistaidoista etikettiin ja ehostamiseen, itseilmaisuun ja itsevarmuuteen, unohtamatta kiertueen aikana keskeisiä sosiaalisen median taitoja. Kuvauksia on järjestetty erilaisilla teemoilla, aina luonnollisesti kaunis kuvauksista näyttävämpiin glamour-luukkeihin. Finalistit saavat kantaa yllään muun muassa heille spesifisti suunniteltua korusarjaa, jonka on valmistanut korusuunnittelija Linda Lakanen Lida Designsta. Yhteisöllisyys ja yhdessä tekeminen ovat olleet ydinasemassa läpi kiertueen. Koulutusten ja kuvausten ohessa finalistit ja organisaatio ovat kokoutuneet yhteisiin illanviettoihin, milloin saunoin ja uiden, milloin yhteiseen joogahetkeen ja korttitulkintojen äärelle. Hetken kuluttua pääsemmekin näkemään kaikki finalistit lavalla yhdessä, heittäytymässä salsan vietäväksi artisti ja tanssija Joni Teranin kanssa. Salsa-esityksen jälkeen pääsemme vielä tutustumaan finalisteihin lisään, sillä luvassa on haastattelukierros. Mutta kohta tummaa ja tulista meininkiä, nimittäin salsakierros luvassa. Por ti me casaré.
Jasminille. Toi oli ihanaa katsottavaa. Hei, seuraavaksi vaihdetaan kieltä englantiin ja tutustutaan finalisteihin hieman lisää lyhyiden haastatteluiden muodossa. Finalisteja haastattelemaan saapuu upea vuoden 2022 Miss International-voittaja Jasmin Selberg, joka on saapunut varta vasten Suomeen jakamaan kanssamme tämän historiallisen illan. Welcome to the stage, Miss International 2022 winner Jasmin Selberg. So nice to see you here, Jasmin. How are you feeling? Now that it's been so long that I'm again on the stage, because I was crowned in 2022 and my reigning year was in 2023, I feel so excited and a little bit nervous, to be honest, but also I am so happy to be back in Finland, to see all my friends I made during pageants, and well, it's just an incredible feeling to be here. What was your first impression when you saw Miss International Finland finalists? I must say, I was a judge in many international competitions, and the Finnish ladies are the most beautiful ones I have ever seen so far. Really nice answer, thank you. You won the Miss International in 2022. Do you have some special tips to share for the Miss International Finland winner who will be crowned today? So this does not only go for Miss International, but for pageantry in general. So the Miss International pageant, in, well, explicit, is about cultural exchange, kindness, and diplomacy. So this is what a Miss International should embody as well. But at the same time, I won by being myself. I didn't rehearse my final speech. I had to repeat my final speech, for example, and they say, if you stumble, get up, straighten your crown, and just keep going. So that is what I want to give the ladies here on their way to, even though they're at the back of the stage right now, most likely not hearing me. Embrace your own culture, be authentic, and then what is meant for you will come and will happen. Thank you, Jasmin. Now it's time to do some finalist interview. Welcome to the stage, Miss International finalists. Welcome, ladies. I hope you are ready for the short Q&A I will do with you. And we are starting with contestant number 1, 25-year-old dentist Jenna Rintamäki from Espoo. All right, my question for you is, how would you represent your country's values and traditions on a global stage? Thank you. I would definitely share with the world our tradition of sauna, which is not just a place for relaxation, but also for very important meetings. And as a dentist, I would want to bring forward our amazing educational system that has helped me grow as a young professional. I want to bring forward our deep value of equality, because I'm a woman and a dentist, and unfortunately sometimes people don't take me seriously. So I want to bring a message to all the women that are battling with the same struggles as me, and to say that nobody can determine your worth but yourself, and if we just believe in ourselves and our purpose, we can accomplish anything. Thank you so much. Thank you, Jenna. That was very inspiring. And next we have 25-year-old figure skating coach and choreographer Lina Malinen from Helsinki.
My question for you is, what qualities should a Miss International embody in today's world? I believe Miss International should embody qualities of compassion, confidence, kindness, and cultural understanding. She has a voice for positive impact and someone who can lift others. More than just a beauty, she is a leader by intelligence and bravery. Someone who can inspire people all around the world to believe in themselves. Thank you. And next we have 27-year-old beauty entrepreneur, yoga instructor and model Iiris Yli-Katiala from Helsinki. My question for you is, what is your greatest strength and how has it shaped your journey? Thank you for the lovely question. I think that my biggest strength is that I will never give up in any situation. I have come a long way to get to this point where I am today. When I was younger, I suffered from depression and I had an eating disorder. However, here I am today, standing confidently. And my main mission is to encourage and inspire all the young ladies to believe in themselves more and follow their dreams. Everything is possible if you believe in yourself. Thank you. I believe that was relatable for many of us. Thank you, Iiris. So, next we have 22-year-old entrepreneur Jessica Niinima from Espoo. How has your journey prepared you for this international or national competition? Thank you. This journey has taught me a power of hope and made me a stronger person than ever. My mother passed away early this year. She is my biggest inspiration. I learned to be brave and to value every opportunity in my life. I want to be inspiration and show that even you have hardest time in your life, but you always standing up again and fight for your dream. Thank you. Thank you, Jessica. Next we have 22-year-old dancer and future professional actress Vera Eloranta from Tampere. I am asking you, how would you represent your country's values and traditions on a global stage? Thank you for your question. In Finland, we deeply value integrity and responsibility and making the most out of any situation. I would embody that if I had the opportunity to go to Japan and represent Finland. It is important to embody the hard-working, ambitious type that Finland has. And I would take any challenge and turn it into an opportunity with every voice and every step I take at the pageant to carry Finland in my heart and represent Finland proudly and make you all proud. Thank you. Next we have 26-year-old international business student and emerging versatile marketer Emilia Lintala from Helsinki. My question for you is, how do you define beauty with a purpose? Thank you for the question. To me, beauty with purpose is something more greater than the outside. It's using your voice, your values, and your purpose to create something meaningful. True beauty shines when it's connected to kindness, authenticity, and when you embrace your own identity. I believe beauty with purpose is connected to communication. When we are listening and uplifting each other, that's when the heart is shining and your soul, and I think that is the purpose of beauty. Thank you very much. I think she has touched all of our hearts today. Now,
let's move on to 24-year-old healthcare professional Anni Seppänen from Kajaani. What is your greatest strength and how has it shaped your journey? Thank you for the question. I come from a humble environment where my greatest strength has always been believing in kindness. I'm a bone cancer survivor, and it has taught me that life is so fragile. Therefore, I wanted to use my voice to uplift those who feel unseen and unheard, because I know how it feels to fight in silence, but still chooses to have hope. Two contestants left. Next is 23-year-old business student Ida Bonden from Tampere. And I'm also asking you, what qualities should a Miss International embody in today's world? Thank you so much for the question. I would say kindness and compassion. I think we still live in the world where kindness can be seen as a weakness, especially if you are a woman. That's why I'm passionate about gender equality, and I'm about to create a podcast called She's on a Mission, to get women all around the world a chance to get their voice heard loud and clear. If I were chosen to be the next Miss International Finland, I would use my voice passionately and inspire by telling that you can never be too kind, but instead, kindness really is your superpower. Thank you. Thank you. And our final contestant, 28-year-old competitive athlete Rosa Kippi from Oulu. And I'm also asking you, how has your journey prepared you for this competition? Good evening everyone, and thank you for the question. My journey has truly prepared me to represent Finland on an international stage with kindness and strength. I am an athlete. I do track and field, and I started it quite late. I was 17 years old. Starting so late, I have really had to find the ways to adapt and learn fast. Through hard work and with a strong belief in my heart, I have fought my way through some severe setbacks and doubt, eventually becoming a national level athlete. If I will be crowned as Miss International Finland, this is the mindset I will carry with me to the international stage. My athlete's mindset doesn't leave me a choice but to go get that crown from Japan. Thank you. Thank you, Rita. I think we have heard some beautiful answers from all the ladies here. Let's give it up for all of our contestants. Alright. I think we move on in the program. Thank you, Jasmine and Miss International Finland finalists. Ilta kuluu vauhdilla ja ollaan päästy nauttimaan näyttävistä kierroksista. Jännittävimmät hetket on kuitenkin vielä edessäpäin. Tässä kohtaa iltaa tuomaristo vetäytyykin hetkeksi neuvottelemaan. Edessä on nimittäin hyvin vaikea valinta. Kuka valitaan vuoden 2025 Miss International Finlandiksi? Entä kuka suuntaa edustamaan kotimaatamme historian ensimmäisenä suomalaisena Miss Cosmo International -kilpailuun?
this is the end. I've drowned and dreamt this moment. So who do I owe them? That's why I'm stolen. And the sky falls when it crumbles. We may stand tall, face it all together. And the sky falls when it crumbles. You can stand tall, face it all together. And sky falls. Miles and poles apart, words collide and days take my hand. You'll never have my heart. Let the sky fall when it crumbles. You may stand tall, face it all together. Let the sky fall. Sydämet pamppailee ja jännitys on käsin kosketeltavaa. Kuukausien mittainen, upea ja ainutlaatuinen matka on tulossa yhden aikakauden osalta päätökseen. Palkintoja jakamaan lavalle saapuvat Miss International 2022 Jasmine Selberg, Nordic Crown-organisaation Emilia Lepomäki sekä Sanni Lindroos. Lavalle saapuu myös aiempien vuosien Miss International Finland edustajat Anna Merimaa ja Pia Aalto. Palkintojen jaon päätteeksi finalistit kukitetaan The Finest Buketin tarjoamilla upeilla kimpoilla. No niin, sitten, nyt se alkaa. Ensimmäisenä jaetaan kilpailijoiden suosikkipalkinto, jonka jakaa Emilia Lepomäki. Tässä kategoriassa
kilpailijassa jokainen finalisti on saanut äänestää sitä kilpailijaa, joka on heidän mielestään tuonut eniten lämpöä, tukea ja positiivista energiaa koko ryhmälle kilpailun aikana. Kyseessä on aito kunnianosoitus ystävyydelle. Ei mennä ihan vielä tuohon kohtaan. Aito kunnianosoitus ystävyydelle, yhteistyölle ja sisaruudelle, joka syntyy yhteisen matkan varrella. Tämä kategoria muistuttaa, että kilpailun kaunein puoli ei aina näy lavalla, vaan hetkinä, jolloin joku ojentaa käden, kuuntelee tai saa toisen nauramaan jännityksen keskellä. Yhteisön henki on monelle finalisteista se arvokkain tunnustus, sillä se ei tule tuomaristolta, vaan sydämeltä toiselle. No niin, nyt me voidaan nopeuttaa sitä jännitysmusiikkia. Oletko valmiit? Kilpailijoiden suosikki on... Anni Seppänen! Onnea, Anni. Seuraavaksi jaamme yleisön suosikkipalkinnon, jonka jakaa Anna Merimaa. Yleisön suosikkiäänestys on toteutettu Joycelyn äänestysalustalla. Ja nyt on se hetki. Yleisön suosikki on... Emilia Lintala! Isot onnittelut, Emilia. No niin, on viimein tullut aika julkistaa Miss International Finland-kilpailun top 4. Ensin julkistamme Miss Cosmo Finlandin voittajan, jonka jälkeen siirrymme kruunaamaan Miss International Finland perintöprinsessa ja voittajan. Ja tässä tulee Miss International Finland top 4. Rosa Kilpi, Jenna Rintamäki, Vera Eloranta ja Iiris Ylikaarto. Tässä on siis nelikko. Ja mennään kohti Miss Cosmo Finland voittajan julkistusta. Kyseinen voittaja suuntaa edustamaan kotimaatamme ylpeydellä Vietnamiin Miss Cosmo International-kilpailuun historian ensimmäisenä suomalaisena. Miss Cosmo Finland edustaa nykyaikaista, itsevarmaa ja määrätietoista naista. Miss Cosmo Finland 2025 on... Iiris Ylikaarto!
International Finland kolmikkoa. Miss International Finland edustaa eleganssia kauneutta, älykkyyttä ja yhteistyökyvykkyyttä. Voittaja edustaa rauhaa, ystävyyttä, kulttuurien välistä ymmärrystä ja sekä ulkoista että sisäistä kauneutta yhdistettynä älykkyyteen ja haluun vaikuttaa maailmaan positiivisesti. Kruunun ja kilpailumatkan ohessa Miss International Finland voittajaa odottaa yhteistyökumppaneidemme tarjoamat tuote- ja palvelupalkinnot. Perintöprinsessojen palkinnot jakaa vuoden 2022 Miss International Europe Anna Merva. Voittajan palkinnon jakaa vuoden 2024 Miss International Finland Tiia Aalto ja nauhan ojentaa vuoden 2022 Miss International voittaja Jasmin Selberg. Ja nyt on se hetki. Miss International Finland toinen perintöprinsessa on Jenna Rintamäki! Isot onnittelut, Jenna. Aikamoinen kaksikko meillä tässä lavalla vielä jäljellä. Annetaan heille tässä kohtaa isot aplodit. Miss International Finland 2025 on
lähemmäs ja media saa tulla haastattelemaan finalisteja. Muistakaa, että ilta jatkuu gaalan virallisilla jatkoilla kello 23 ja siihen saakka Pörssitalon baari palvelee.